Menin sitten ostamaan uuden auton ja voi herra jestas kuinka paljon tämä uusi elämäntyyli vaatii totuttelua. En varmaan valehtele paljon väittäessäni, että tämä on ehkä yksi päitäkääntäviä auto, mitä mä oon koskaan omistanut. Siellä eräs järjääni huusikin jo, että tämmöisellä nyt ei tee yhtään mitään, mutta voi Erkki, että arvakkaan kuinka väärässä nyt olet. Tällä autolla tullaan nimittäin tekemään ja paljon. Kerro seuraavissa videossa vähän tarkemmin mitä. Vastataan tässä videossa vähän kysymyksiin ja kommentteihin, mitä te esititte viime videossa tästä autosta. Aloitetaan vaikka näistä valtavan kokoisista ikkunoista. Ikkunapinta-ala on siis oikeasti enemmän mitä peltiä niiden ympärillä. Ja jotta ulkonäkö pysyisi mahdollisen tasapainoisena, niin tästä löytyy myös tommoset pienemmät ikkunat. Niistä nyt ei läpi näe mitään, mutta löytyypähän kuitenkin. Ja sitten on nämä vanteet. Onneksi matkaan on lähtenyt sponsoriksi yksi rengasliike ja saada oikeasti salonkikelpoiset vanteet ja renkaat tähän alle. Voi vaikka lahjoittaa noin vanhat peltivanteet jollekin halukkaalle, niin voit laittaa vaikka nämä takan päälle koristeeksi. Ja joku tarkka silmäinen huomasi, että klommohan sieltä löytyy myös kyljestä. Ja niin löytyy myös naarmua, pientä reikää ja vähän isompaa reikää. Ja kun auto näyttää tältä ulkoapäin, niin mitä se voikaan kätkeä sisälleen? Joku arvasikin oikein, että älykkäitä ratkaisuja kyllä piisaa. Käsijarru löytyy italialaisen urheiluautojen tapaan vasemmalta. Kaikki puhalluksen suulakkeet on näppärästi painettu samaan nippuun. Meihemiä lainatakseni näyttää vähän robotilta, kun katsoo suoraan edestäpäin. Siis tätä tavaratilaa on ihan älyttömän paljon. Aina kun auto istuu uudestaan, niin jostain löytyy joku uusi luukku tai lokero. Ja kattokaa kuinka komian kokoinen aurinkolippa tässä on. Penkkejähän tästä autosta löytyy 3 kappaletta edestä. Ja on muuten koomisen näköistä, kun lähtee poikien kanssa kylille. Tästä löytyy miljoona muutakin hämmentävää yksityiskohtaa ja voin tehdä näistä vielä erikseen video, jos haluatte, niin laittakaa rohkeasti kysymyksiä tulemaan, niin yritän vastailla näihin mahdollisen kattavasti. Mutta seuraavassa videossa selvisi vähän, että mitä tälle kapistukselle tullaan tekemään. Ja voin kertoa muuten, että tätä ei enää tunnista parin kuukauden päästä samaksi autoksi. Pysykäähän kuulolla.